Nyt lähdetään kuule sinne Hollywoodiin. Joo. Nyt tultiin tänne Tuusniemen Juojärvelle katsomaan Metsätyö Markopi saaripuun korjuuta. Ja Juha laivassahan tässä ollaan. Tämä on Savonlinnan telakalla tehty 1929. Ja kohta täyttää 100 vuotta muutaman vuoden päästä. Tämän tyyppisessä toiminnassahan niin tämä puunkorjuuyrittäjän ja kuljetusyrittäjän yhteistyö on keskeisessä roolissa. Ennakoitava kaiken kaikkiaan. Niin nyt hyvä esimerkki tämä tämmöinen kuuro, että jostain kumman syystä nämä kesällä kiinnostamaan nämä sääennusteet ja muut, että mihinkä suuntaan se koivulatva vipattaa aamusella. No niin, mehän lähdetään tästä ensimmäisenä tuonne Tuusniemelle hakemaan Pajusalamesta. Sinne tulee laivalla tukkia ja otetaan siitä ja siirretään ne tuohon Kumpusaareen. Ja siitä ne nousee sitten taas seuraavan laivan kyytiin. Tämmönen välisiirtymä. Kun ollaan kuorma saatu kyyvilleen, niin siinä kohtaa olen päivä täys meikäläisellä ja vaihdetaan vuorella Toivala Sorsasalo akselilla vuoroon. Ja eiköhän lähdetä menemään sitten. No, eli minä olen Mikko Korhonen. Maaningalla asustelen tätä nykyään ja siellä on vähän vajaa 2 vuotta tullut asuttua ja Jämsästä on lähtöisin, että siellä on ikäni asustellut siellä ja ikäähän tässä rupeaa olemaan kohta 36, jos oikein osasin laskea näin puuautokuljettajan matematiikalla. On siinä nyt pientä eroavaisuutta siellä päin noissa, että minkälaiset on nuo mäet sun muut. Siellä nyt on vähän ehkä hiukan enemmän mäkilöitä kuin täällä päin, mutta löytyy niitä kyllä täältäkin. Että minä tulin Heikki Tukiaiselle töihin tähän tuossa vuoden vaihteessa. Ensimmäinen työpäivä oli 30.12. viime vuoden puolella. Vähän reilu puoli vuotta tässä on nyt ajettu tässä firmassa. Se olihan se semmonen pieni shokki, kun oli aika paljon noita eri metsäyhtiöitä ajettavana ja aiemmissa firmoissa, missä on puita ajanut kautta kantoja ja risuja, niin siinä oli vain 2 maksimissaan metsäyhtiöt. Kyllähän tuossa aika paljon oli sitä ohjelmaa ja opiskeltavaa noin alkuun. Suuri shokkihan oli se, että kun tuolla oli tuonne nosturiin joku laittanut 4 vipua, kun ei meillä Keski-Suomessa päin ole kuin 2 vipua ja 2 kättä. Nyt me saavuttiin tähän Tuusniemen kylän kupeeseen ja käännyttiin kohti tätä Pajusalmen satamaa, laivalaituri, mikä tämä nyt tässä on. Ja mennään kahtoon, joko sinne olisi laiva tullut, että saadaan sieltä kuorma kyyvilleen ja päästäisiin lähteen takaisin Kuopioon päin. Ja vuoron vaihto siinä matkalla, niin minä pääsen välillä sitten huilaan. Kerran tai 2 on tässä käynyt. 2 kertaa taitaa olla joo, jos oikein muistat. Kerran on tuosta joo hakenut ja kerran piti hakea, mutta siinä ei ollut muistaakseni puita siinä. Tästä me mennään paikan päälle. Vielä ei laivaa näy. Eiköhän tuo kohta tuu, että saadaan täyskuorma. Sillä välihän nuo joutaa lastaamaan kyytiin tuosta tuo pienen nöykkösen. Siitä alusta ales. Siitä trippeli ales. Sitten nosturivirrat onkin ja tuosta oli hyvä pumppu päälle. Ja laitetaan vähän lämpöäkin, kyllähän täällä aika koleekeli joku tuulee sen verran. Sitten vielä kärryn jarru päälle tuosta. Tykkää itse sitä pitää kesät, talvet, niin ei tuo kärry nyt kyllä tuolla turvaa. Juha laivassahan tässä ollaan. Tämä on Savonlinnan telakalla tehty 1929 ja kohta täyttää 100 vuotta muutaman vuoden päästä. Ja sarjanumero on 1. Eli tämä on kaikkiin tämmöisten laivojen äiti. Tämä on semmoinen, on puhuttu niin kuin kuramoottoreista. Tämä on niin kuin periaatteessa lähestulkoon nyt alkuperäisessä käytössä. Että näitähän on käytetty sillä tavalla, että ne on ollut kun maakunnista on ajettu halakoja kaupunkiin, kun kaupungit on toiminut haloilla, lämmitetty ja kaikkea on mennyt puuta tuolta maakunnista. Ja tämä on just semmoinen, että tämä hyvin matalassa veessä kulkee. Sen takia se on kaikillekin tullut se nimitys kuramoottori, kun se siellä semmoisessa kuralammikossa, lahukossa on aikoinaan rypenyt. Ja tässä on alkuperäinen moottori ollut, olikohan se, jos en väärin muista, niin kuin 38 hevosvoimainen höyrymoottori. Tässä on
mikäpä moottoriliekkä nyt menossa monesko moottori, että ei ole höyrykoneen. Mutta tämä on aika jännä semmoinen historiikki tällä paatilla ja vielä toimii. En tiedä toimiko ponset sitten 100-vuotiaana. No niin, ei muuta kuin hyvää päivää katselijoille ja mun nimi on Pasi Hakkarainen ja toimin tässä Kuopiossa UPM metsäasiakaspäällikkönä ja yhdessä tiimini kanssa tässä Pohjois-Savon alueelta ja Heinävedeltä niin vastataan UPM yksityispuukaupasta ja tässä on meillä vilkas puukauppavuosi ollut takana tähän asti, että hyvä hintataso ja sitten myöskin tehtaiden hyvä kysyntätilanne on houkutellut puumyyjät liikkeelle ja on saatu tarvittavat määrät puuta ostettua tänä vuonna. Ja meille tulee myös merkittävä osuus näistä puista niin täältä saarikorjuusta ja nyt tultiin tänne Tuusniemen Juojärvelle kattamaan Metsätyö Markopi saaripuun korjuuta ja tässähän saaripuun korjuussa on tietyt ominaisuudet, että ensinnä lähdetään tietysti siitä liikkeelle, että houkutellaan metsäomistajia myymään puita täältä saarista, taikka metsäomistaja itse tekee aloitteen sitten siitä puukaupasta ja sen jälkeen meidän metsäasiakas vastaava käy mahdollisesti tutustumassa siihen kohteeseen taikka tutustuu näiden karttajärjestelmien ja digitaalisten metsävaratietojen perusteella siihen kohteeseen, että joskus kauppa tehdään myöskin sillä tavalla näiden digitaalisten metsävaratietojen perusteella. Ja sen jälkeen meidän tämän puunkorjuuyrityksen suunnittelija lähtee sinne maastoon ennen puunkorjuuta ja tekee sen leimikon suunnittelun. Ja siinähän tietysti erityispiirteitä on tässä saaripuun korjuussa, että maisema-asiat huomioitava erityisen tarkasti ja sitten, että kaikki nämä metsä- ja vesilait ja sertifioinnit tulee noudatettua, niin sen takia suunnittelu vaatii erityistä huomiota tässä saaripuun korjuussa. Sitten kun se puukauppa on metsäomistajien kanssa tehty ja sitten se leimikon suunnittelu on tehty, niin meidän puunkorjuun suunnittelija ketjuttaa nämä järkeviksi korjuuketjuiksi nämä saarikorjuutyömaat ja tämä Metsätyö Markoppi käytännössä liikkuu näissä Pohjois-Savon vesistöissä niin tämän koko kesäkauden ajan. No ainakin tätä ylimääräistä jonne joutuvaa kalustoa pitää normaalia enemmän olla verrattuna tuonne mantareeseen. Että niin entistä niin lauttakalustoa, millä kuljetellaan koneet saaristoon ja sitten tämä värkki, tämä proomu, millä kuljetetaan nämä puut pois ja sitten lukematon määrä noita yhteisvenneitä kuskiloille, että pääsevät työmaille. Ja yleensähän se on kokonaisuutena niin tuo savotointi, niin se on kaikki savotointia on hyvin suunnitelmallista ja hyvin suunniteltu, mutta tässä vielä korostuu se sitten, kun se on tuo vesielementti sen välissä. Että siinä on ja ennakoitava kaiken kaikkiaan. Niin nyt hyvä esimerkki tämä tämmöinen kuuro, että josta kumman syystä kesällä kiinnostamaan nämä sääennusteet ja muut, että mihinkä suuntaan se koivulotto vipattaa aamusella. Ja ne on just nämä myräkät semmoisia, että ne pitää luontoa kunnioittaa. Tämän tyyppisessä toiminnassahan niin tämä puunkorjuuyrittäjän ja kuljetusyrittäjän yhteistyö on keskeisessä roolissa, eli tämä tulee aina tämä alus sitten, kun saa sieltä kuorman tehtyä, niin tänne rantavarastolle ja sitten hyvin usein niin siellä pitää olla puutavara-auton ottamassa niitä vastaan, että kaikissa ei ole tuommoista puutavaranosturia niin kuin tuossa aluksessa, että monesti kuormataan sitten kyytiin myöskin sitten tällä puutavara-auton kuormaimella ja näin ollen se yhteistyö tämän korjuu- ja kuljetusyrittäjän kannalta on niin kuin avainasemassa, että homma pelittää, mutta tässä meillä Kuopion yrittäjillä ja tällä Markopilla ja Kalla Forestilla on pitkäaikainen yhteistyö ja hommat kyllä siinä mielessä toimii erittäin hienosti. Tiedon liikkuminen on tärkeää, että ensin sehän niin tuonne järjestelmään syötetään niin ajomies lähettää motit, että ne niin löytyy sieltä, mutta sitten se ihan tärkein mikä on, niin myöhään lähetetään aina ennakkotietoa sitten, että milloin tullaan seuraava kurve ja mitä tullaan. Tässäkin lähetettiin ihan perinteisesti hienosti WhatsAppin viesti. Se mitä meillä on tulossa ja milloin se tullaan. Tämä automiehet rohkeasti kyllä osaa kysyä, jos joku meiltä höperöltä unohtuu sitten.
Ja tietysti myös vastuulliseen puunkorjuuseen tulee se, että jonkin verran tehdään uudistushakkuita myöskin tuolla saarissa, että meiltä saa sitten ostettua uudenkin metsän sitten sen hakatun tilalle. Eli meillä tälläkin hetkellä pyörii muokkauskone, joka näitä meidän uudistushakkuujälkiä muokkaa ja meiltä on mahdollisuus myös saada istutus sitten, että tämmönen tulee uusi metsä sitten hakatun metsän tilalle. No niin, nythän me päästiin sitten tosiaan tähän kuorman tekoon ja tuo laiva sai kuorman purettua. Ei ruvettu tuossa yhtä aikaa purkamaan, ettei käy mitään, ettei kolahan nosturit vaikka yhteen. Turvallisuussyistä pieni hetki jouduttiin odottaa, mutta saajaanpahan tähän rantaan tilaa, kun tosiaan kohta on tulossa sitten jo hetken päästä se uusi lautta. Niin. Nämä puut on tuotu tuolta Jatsalon suorasta ja sinne on matkoa semmoinen vähän reilu 20 kilometriä tähän paikkaan sieltä. Ja se on semmoinen, tämä kuluu Kolastissa on semmoista 10 kilometriä tunnista, semmoinen 2 tunnin keissi, kun sieltä lähdetään tulemaan. Joo, no tässähän tullut puutosillisesti niin työlukuna on pidetty semmoinen 160 niin kiintoa. Se vaihtelee tietysti minkälaista on niin kuin tämäkin puu, tämä on tuoretta mäntytukkia, tämä on hyvin painava, niin siinä ei niin kiintoja ole niin paljon kuin se taas painaa. Se painohan se rajoittaa tämän kantavuuden, kun lastimerkkiin lastataan. Niin keskivertoisesti laskennallisesti on se 160 mottia. Joku savotto on ollut sitten kuormakoko ollut 180 kiintoa. Eli siihen haarukkaan se sattuu. Joo, kyllähän tämä kahdellakin kädellä tuntuisi onnistuvan jollain tavalla jo pikkuhiljaa tämä nelivipuisen nosturinkin käyttö, mitä tuossa mainitsin. Että kyllä se siitä, kyllä siinä välillä vielä pieniä saattaa semmosia virhelyöntiä tulla, mutta kyllä se varmaan tuossa kun 1,5 vuotta lisää heilutellaan, niin eiköhän se rupee siitä vähän paremmin sitten jo käymään tämä koneen käyttö. Että tosiaan on sen pikkupoikana jo opetellut tuon 2-vipukoneen ja ikinä en tämmöstä käyttänyt, niin tämähän tässä oli vähän alkuun outoa, mutta kyllä se siitä. Pienet kiitokset tietenkin menee isäukolle kaikista näistä opeista, mitä on antanut tähän lajiin. Potatin keittoonhan se pitäisi ruveta niin se asia. Normaalisti alkaa sillä, että me maanantai-aamuna tulla lähdetään tästä liikenteeseen aamu 5 ja perjantaina lähdetään iltapäivällä pois. Tässä laivassa asutaan niin viikot ja sehän on hyvin, tässä on lepoaikoja välissä, että kun lastataan, niin silloin on lepoaikoja. Toiselle on taas kun kuormaa, niin on kipparilla lepoaikoa sinne ja sitten taas niin päinvastoin kansimiehillä on lepoaikoa, kun ajetaan pitkiä matkoja. Ja niin ihan uittohommatkin on samanlaisia, että sitä tehdään semmoisesti niin ollaan täällä. Ollaan työtä pelkeämättä, me kun uskalletaan nukkua työ ääressä ihan hyvästi siinä. Sehän se on. No niin, sitten meillä on kuorma päällä ja nyt ei muuta kuin lähdetään vuoronvaihtoon kohti ja Sorsasalossa on tarkoitus vaihtaa vuoroa ja siitä seuraava kuski jatkaa ja Kumpusaareen kuorman purkuu sitten. Joo, nyt me otetaan sitten puhelu Roopelle ja ilmoitetaan, että lähdettiin Tuusniemeltä ajeleen, niin se osaa ruveta kotona tuossa Riistanveen kupeessa valmistautuu ja lähtee ajeleen kanssa kohti Sorsasaloa. Niin osuutaan sitten yhtä aikaa siihen, niin ei tarvi auton siinä parkissa ihmetellä sen kauempaa ja pääsee minä kotiin ja se töihin. No niin, nyt täältä lähdetään, ollaan tässä. Se ottaa vielä tuon helikopterin tuolta taivaalta alas, niin sitten me päästään tästä isolle tielle. On tää jännää puuhaa, kohta pääset sinäkin vilmitäheksi. No niin, nyt ollaan täällä Sorsasalon nesteellä ja nyt tankataan. Tankki täyteen, on mukava lähteä seuraava täydellä tankilla tuosta. Ja sinnehän se näytti Roope jo saapuvan paikalle. Ja saadaan tuo täystankki tuohon, niin vaihdetaan tuohon parkkiin ja sitten ruvetaan suunnittelemaan vähän Roopelle, että mitä se yöllä touhuaisi. Yövuoro
ohjelmaa sillä. Nyt lähdetään kuule sinne Hollywoodiin. Vaihdetaan tohon parkkiin, niin ei olla tässä tukkona, kun katsotaan ohjelmaa. Kyllä. Se on siitä. Sitten ajetaan parkkiin. 271. Noniin. Siinähän se on. Mä lähden sitten aamulla tonne UPM-Iisvettä hakemaan. Mä veikkaan, että sulla tossa kyllä varmaan ehtoo menee. Mä nöösin. Hyvinkin. Ei muuta kuin onnea matkaan. Kiitos. Tuossa käkkyrän avulla. Ai niin joo. No ne vois olla ihan hyvä. Joo. Nähdään yöllä sitten. Näin me yöllä. Soita tuntia ennen. Minä teen sen. Hyvä. Minähän en ole vielä pitkään ajanut. Minä tulin armeijan jälkeen. Kesällä pääsin justiin ennen juhannusta armeijasta. Ja heti juhannuksen jälkeen lähdin ajamaan. Ja ensimmäinen viikko ajettiin iskän kanssa. Ja sitten Antin kanssa käytiin Tukisaatin kanssa ajamassa vähän sen. Sitten ne löivät minut yksin ajamaan. Ja kyllähän se jännitti kovasti lähteä ensimmäistä kertaa ajamaan. Oon tykännyt, vaikka en ole vielä pitkään ajanut, mutta kyllä oon tykännyt tästä hommasta. Paljonhan tässä on opeteltavaa. Herkkään tullaan kysyttyä neuvoa ja on kyllä hyvä, että pystyy kysymään neuvoa. Että ei tarvi yksin miettiä ja sitten on jossakin tuolla metässä jumissa tai ei pääse ympäri. Me ollaan nyt tulossa Kumpusaaren tänne umpilaitureihin. Ja teillähän on 2 näitä laitureita ja nämä lähtee aina tästä sitten laivalla eteenpäin. Tässä on mihinkä nyt ollaan tulossa. Tämä on ykköslaituri, niin kuin, mihinkä nyt tuon tää mäntytukkia. Ja tuo mikä on sitten tuolla taempana, niin on UPM kakkoslaituri. Tähän ykköslaituriin me puretaan meidän mäntytukit pois kyyvistä. Yritetään tehdä siisti pinovi. Sillähän niinku, jos tälle alalle haluaa tulla, niin kyllä se niinku aikaa ottaa paljon, varsinkin opetteluvaiheessa, mutta motivaatiota tarvii paljon. Tässä ollaan paljon töissä ja kaikkea, mutta ehkä omasta mielestä sitten se, niinku, mikä kiinnostaa tässä eniten, niin on se, että kun tässä on haastetta sille mukavasti koko ajan, että ei ole koko ajan sitä peruskauraa. Kyllä jos niinku haasteet kiinnostaa ja yhtä on niinku motivaatiota, niin suosittelen lähteä katsomaan. Itse tykkään tosi paljon.